Käymme yhdessä aina, käymme aina rinnakkain. Vaikka esteitä on, joskus tiellä kahtalon, voimme kaikki ne voittaa, kun kuljemme vain. Viemme yhdessä näin rinnakkain. 3K:n Supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Nyt ei puutarhanhoidolta kuin yksi säkki, ja se on tämä Biolan uusi lesonote. Siinä ovat kaikki ravinteet prikulleen paikoilla. Siellä sitä on luontoa, se laittaa maan pienille vauhtia. Siitä pitävät kaikki kasvit, minäkin. Biolan ja muuta tarvitakkaan. Hyvää päivää! On uusi vitaminoitu kuitupitoinen hedelmäjuoma. Mukana myös kalsium. 9 eksoottista hedelmää. Kuitukylläinen vasta kiittää. Apuryppyjä vastaan löytyy omasta ihostamme. Koentsyymi Q10. Sitä on myös tässä voiteessa. Nivea Visage Anti-Wrinkle Q10. Se vähentää näkyvästi ryppyjä. Nivea Visage Anti-Wrinkle Q10. Uusi keino vähentää ryppyjä. Nyt meiltä. Poutun uunivalmis fileepaisti 29,90 kilo. 3K:n Supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Carlsonin toukokuun juhlatarjous. Kesän virkistäviin hetkiin, permalasit ja pulhot. Ja muihin kesän tarpeisiin. Serlapaperi. Tietysti Carlsonilta. Steamroller Blues 11.13. kesäkuuta. Ainutlaatuinen Daddy's Steamroller Show. Remu, Heikki Silvennoinen, Vei-Matti Järvenpää, Dallas Wayne ja monet muut. 3 päivänä syvän etelän bluesia, countrya ja rock'n'rollia. Liput nyt lippupalvelusta. Kuninkaat kohtaavat Pieksämäellä. Nivea Deo Easy Roll-on pitää raikkaana koko päivän. Tahraamatta. Myös miehille. Hei, ootko nähnyt uutta paitaani? Nivea Deo Easy Roll-on. Hellävaraisen tehokas. Kattaus on puoli ruokaa. Kuten puhtauskin. Tietysti Carlsonilta.